Se on hyvä, kun pikkuväli kysyy, että ei se yrittänyt karata ollenkaan sieltä, mutta ei kun me yritin aina karata takas sinne. Aina kun mä haluaisin pois sieltä, mutta mä olin takas sinne. On hyvä hullu. En. Sitten toinen juttu, mietiskelin tuossa aika monen takakunnalta juttuja. Että toisaalta kun mä oon ollut mukana joku lomittajana, kun eläimiä tapettiin joutunut valikoimaan siellä, että ketkä joutuu joulukinkupöytään ja ketkä ei. Niin toisaalta silleen, kun ihmisiä ei syödä tai tapeta, mä että miksei syödä. Mä makustellut asiaa pitkällä aikaa tässä, tulisikohan kylläkin pullot hyviä. Että tappasiko meillä me eläimiä vai ihmisiä, niin ei tarvitse kauaa miettiä. Ja monia muita. Mä yritän antaa itselleni anteeksi, mä mietin tämmöisiä kauheuksia. Mutta sitten niin pakko totutella ajatukseen, että niin ihmiset on vähennys, ihmisten tämmöinen juttu. Supipääteoria jengi, niin ei se voi niin paha olla. Muutenkin päätöksiä tarvitaan. Ihmiset on niin tyhmiä ja kaikki reisipuolet ja kaikki, niin ne menee koiralle lopuksi hyödyksi johonkin. Mutta päistä saa hyvä hinna. Mennään pääkallasta, moi maksaa joku jo. Että on menee kyllä fasaalin päitä kuule tuolla taivaan irrotellut, niin eikä se menisi ihmisen kohdalta ihan hyvin näinkin. Tämmöisiä ajatuksia, että tere tulemasta talliomisen rinki. Et kauan rutistella, kun on ihan vittu otsat näkee ihan jäljet. Ollut mennä hetket sanoa ihan ollut tuskaista. Ja oli ihan tappotylsää. Ja mä sanoo. Heli 3. Kello 4. Sellaista noidan kehämäistä tai tuo. Otan paisvasta vittu paskasta kipua. Just kun pääsin sanomaan, niin eiköhän nyt yllätä taas piti mennä nokkinarmeen pyytöön, mutta ei se auta mitään. Isommat panokset kai tai jotain, mutta luulisin, että jossain saa annoisuus toimia, mutta kyllästyttää, sitä alkaa itkettää taas. En tiedä mitä kaikkea vielä. Miettii, että onko liikaa vaadittu niinku muilta, mutta sitten niinku, mä en tiedä mitä pitää ajatella. Tuo vaihtaisiko ei tiedä mitä pitää ajatella. No on ihan sama mitä muu pitää ajatella, mutta mä ajattelin, koska mä voi ajatella mulla tapaa. Johtuneesta syystä. Nää kertoo, kun ei kerro yhtään mitään, niin mennään näille sitten. Okei, no mulla on tämmöisiä tapahtumien jälkeen tämmöisiä ajatuksia näistä tilanteista ihmisistä. Parempi, että ei tunne. Ei sit tunne, kun tapahtuu. Tai jotain. Siis jos kamalaa tappaa väärä tyyppi. Just zombio. Ketä määrittää täällä, ketä täällä kuuluu elää, ketä ei, ketä täällä sapataan, ketä sattuu tänään eniten, ketä ei, ketä saa vittu elää kivottomasti ja ketä ei. Ja pitäis muuten muutoksia tamaan paljon paljon, koska monet mun syystä niin on mitä huonoja addikteja, vaan ne on niin kuin Suomessa heitä, niin kuin mullakin. Elämä oli pitkäksi aika kiukkuinen, tuli yhdellä hoitajalle, kun niin vessaan muistuttaa croissanttia tuossa 3 aikaa. Sitten tuli kysyä taas niistä, että tarvitset apua. Sitten pissu oikein. Sillä rumasti. Syysvuorosta yrittää ottaa ökkunoita. Se on 4 yöllä joo, mutta ei se voi mitään. Mä tarvitsen takas nuo lääkkeitä, kipulääkkeitä muja. Nyt joku. Paljon paine. Se käytävällä nytkin joku ylimäärä. Tää aika täyttä, kun ottaa pois noita paikkoja. Mut mihin mä sit niinku täällä sääreillä yksin? Täällä on nytkin monta tyhjää huonetta. Tee mulle. Miksei? Kaikki jätää kaduille, mutta ei ne pääse sisään enää. Toi on kipeä toi haava. Se on ihan tän kokoinen. Pitääkin ottaa niitä.
myös täysin ihke mielessä. Missä nyt 8 tontilla myös jaan sulle sen pääskä mielessä. Kaikki juttuja tulee viettyä. Tää on ulkoista häpeä jossain. Vittu sattuu tänne tonne vituttaa vähän. On se siitä pitkästä panosta. Se pitäisi laittaa asusta, eikä välillä ei voi olla aina vihreä laita päällä. Eikä. Minä oon. Okay. Jingle bell, jingle all the way. Jingle huutaa. Nukuin 3 tuntia. Vähän vajaa. Ehkäpä. Kyllä se riittää näköjään juu. Mä laskeskelin niitä. Ketä näitä laskee? Työihmiset laskee. On elämä raskasta työtä, josta harvemmin on onni myötä. Sen tietää vain yksin. Out of jengiläinen. On mulla veljiä rinnalla monta. Ja vittu niillä on monta tonnaa. Sen tietää vain yksin Rea Rekkulainen. Rea Takkulainen. On elävä raskasta juoda, koska silloin ei kiviä kotiin tuoda. Sen tietää vain yksin armeliainen. On elämää raskasta syödä, silloin kun on tonni myötä. Sen tietää vain yksi Vekkulainen. Oi vittu, mitä juttuja tuossa on hiljaa. Hiljaa olla ja miettiä. Yösärky, yösyöttä. Muuta löytyy vettä. Juuri vettä, lääkkeitä ja ruokaa. Rakastakaa syökään aikaan, teettäkää väkivaltaa. Autseesta. Siis että. Uili niin mukavasti, että onko sitä parempaa tunnetta tuskin. Siis mä söin just 2 croissanttia ja taas on nälkä. Siis mä tunnen ihan hirveän, kun mä taitin tähänkin sitä. Niin jäi kesken syömishäiriöjuttu. Kun työterveyslääkärikin sanoo, että mä oon vastuullinen huumeidenkäyttäjä, mutta tällaisen syömishäiriöapua. Ja useimmat minun ystävät on myös syömishäiriöäisiä. Ei niillä ole ongelmia huumeiden kanssa, vaan niin tarvitsee muunlaista apua. Ja saattaa niillä olla muitakin ongelmia, mutta kyllä on huono, että ennen niin kyllä ole. Tässä on onnen vielä pään sisällä. Ei niillä ole mitään tää. Ei kuin mullakaan. Kauan loppuun sitä on. Ei nämä loppukavat siitä, että se lopussa. Samanlainen tulee häätämistä vaan kun on karkista. Nyt meillä tulee itku. Karkkia oli se kamalaa. Vaikka on karkkia. Ei olisi olikarkkeakaan. Nimenomaan olikarkkeja. Niin. Voiko aamujaksoa laittaa vielä? Annas mä oon tuolta tiimissä. Taitaa olla omassa.
Mikä tämmönen on? Muovin päällä. Mä ymmärsin kuinka paljon saastuttaa yksi pieni planeetta. Siis mä tajusin, että voi pelastaa koko maailmaa. Mennään sairaaloilta. Koska missä on nyt olisin, jos mä sairaalassa? Mä menisin lopettaa sairaalat, kun mä olin ennen tänne tuloa. Mä olin niin varma, että mulla ei ole mitään järkeä paljon. Ainoastaan ne on tuhoutumisen maapallon planeetta. Mutta jos mä ajattelen näin, niin mulla ei ole paikkaa. Eikä mulla sitä jalkaakaan enää kunnossa. Ei kaikkia tarvitaan. Jopa niitä leikkaa ja... Tai totta kai niitä tarvitaan. Mä en ikinä pysty semmoisen hommaan. En koskaan. Enkä pistää mitään. Mulla oli puuduke tää jalka, kun mä tulin tänne. Ja piti irrottaa, koska se oli Hämeenlinnan erikoissairaanhoito. Tai joku kivunlievitysjuttu. Niin mulla meni täällä nivuus, mulla pitääkin sinne laastari. Siinä meni semmonen pienen letku, mihin tunkittiin 2 just hirveän kanssa ruuttaa. Tän puurisainetta. Niin, nyt miettin, että mä oon nyt ollut 3 päivää ilman mitään vahvempakin polääkkeitä. Et nyt vasta rupes juilimaan. Ja juilin sen verran paljon, että ei tässä kyllä oikeesti auta mikään, kun se vaikka puuduke. Et vittu, onko kivaa? No, onko kivampaa nähty? Viina, huumeita ja väkivaltaa. Ihan tunteita. Lisäksi tässä pitäisi mennä paikkaan kodittomaan. Mä tieni riennän taas. Ja meillä oli niin hauskaa. Et saatana, pitäisi löytää joku paikka vaan, missä saa laulaa. Juu, pitäis löytää. Koska meppä johkii kusisee yksi ja laulamaan yöllä. Siis naapurit on aamulla ja kapulatilassa. Kun lähtii Beili rutistaa jalkaa. Jäisi jotain kotiin viemisiä. Mä oon haaveillut, ne jutut niin hyviä. Mä oon pystynyt kuvittelemaan niin eläväänsä, niin miksei ne vois olla totta. Minä vain mietin. No, nyt se rupesi varmaan kontteleen sulattelemaan itseensä valmiiksi minun opioreseptoreihin ja sinne se sujahti. Nyt oli yhtäkkiä hyvin mukavaa. Jalkakin voi paljon paineskeleina. Täytyy odottaa se hetki ja sitten antaa vetää ladulla paljaalla. Ehkä se toimi koko ajan. Tai sitten se on muita toiveita yksilöitä matkassa. Mikä kaikki vaikuttaa mihin? On tuo ihminen outo olento. Varsinkin kun nukkuvaisia tässä 11. Seukosesta. Se on huolinen. Yleensä tommoset mummopapulistit nukkuu aika hyvin. Tai vitusta kun minä tiedän jokaisen kohdan karitti luusikassa. Sitä kuiluttiko tää? Se yksi mille pehmoilu kädessä. Hyvä, ettei 3 kertaa sanoa, kun mä johon jostain. Mä oon 5. Ok. Mielessäni. Juu. Mäkin oon 5 mielessäni. Sitten mä näin, että tuli 3 sen ohi. Sitten mä näin, että sillä on pieni joulupehmo kädessä. Olisiko se ollut hiirulainen tai joku muu vastaava? Ratsastava pikku hiirulainen. Tai hiiri ratsasti joku. Tai sitten hiiri ratsasti tonttulakilla tai toisinpäin. Tai jotain tonttulakkili päällä. Se on joku jouluaiheinen. Epäilen, että se on valastu tuolta, mutta ehkä se ei ollut. Leikitään ratsasti tonttu, hiiritonttu, ehkä pikkuhevosella tai jotain sinne päin. Jos se nyt on tärkeää, muka tietää. Mutta niin se tukas aina, että 5 lähtee 5 grammaa per pene. Mitä? Ei kun tossa se istuskeli. Sitä aina. Mä oon 5. Sitten se tuntuu. Mitä tämä tarkoittaa? Mä oon 5. Mä tajusin, että sä oot muuten 5.
Voisi tulla markkinat niin Resualla. Se oli ihan mukava, jos ei Vuorikallio on Pienjopuisto, niin meinaan se naureskeli omilla piervellään tuolla. Se oli niin hilpeä hellyttävä, jotenkin mä oon tottunut siihen vähän. Se oli aika sypöläinen. Hyvä, että mä sanoin näin. Sitten mä rankastin kovalla kivulla. Au. Tänne sattuu tänne haaraamuksiin tänne. Au, nivuseen koskee. Leviätkö se salpaa? Niin. Mä mietin, pitäisikö mun sijoittaa siihen autoon. Iskan paskapilssi. Se mikä ei ole edes auto. 8 tonnia edes. Mut sit tarvittu paskoa sitä kokonaan. Se voisi maksaakin jollain. Kun ei mulla kämppää nyt. Miksi mä asuis autossa? Miksi ei? Säästäisin siellä muutaman silauksen. Ja se on todettu ihan ukkelipoiksi. Ja vaikka se jäisi tuonne tielle, joku nyppää sen ilmatteeksi sieltä pois. Jalat on vähän kuivat. Joku tuntuu malailevan jo. En tiedä mitä. Mutta ollaan hiljempaa. Ai, ne koskee. Koskee, taivallista. Voiko lopettaa hetkeksi? Hyvässä lykyssä mä saan vielä loppuelämästä noin. Mun pakko saada huumelääkkeet kaikki takas joka sarja. Mun pakko saada nopeat piirilääkkeet takas. Mun on pakko saada nopeat niinku, ne pahimmat, eli siis nämä mihin ei ikinä ole mitään ongelmia, nämä rauhoittavat lääkkeet on pakko saada takaisin joka lajia. Pakko saada, mulla on hyvät lääkkeet. Mä ajattelin vielä puhua, kuule, mulla on sellaiset haamuseurat varmaan jää kuule näistä ja semmoista loppuelämää. Siis totta kai kaikki lyriikkakonttilaiset joka sarjaa sympalta, kun ei se ollut siinä sarjaa. 3 niitä, joka lajia. Pakkohan tämän kutsua. Kyllä täällä niin moni lyrikaa vetää, että vaikka mulla pitää lyrikaa tähän rinnalle, sattuu niin vietävästi. Sitten mä ajattelin pyytää kaikki muutkin lääkkeet. Sitten kun mulla on lääkkeet, niin siis mulla ei ainakaan kavereita niitä. Et muistelen niitä päivänä kyllä, ketä oli rekkuleria kavereita ja ketä ei. Meidän mä en anna yhtään nappulaa kellekin. Ja turha niitä viedä. Ja semmoiset turvaustoimenpiteet ja pidä vittua aina vittuaan että mukana, että mä aamusta heti. Vittu runkkuperässä. Mietin vähän, kannattaisiko olla kavuri vai ei. Hyvinä päivinä voi vituttaa. Meidän kun mulla päivänä jollain muulla ei.